No niin, tervetuloa mukaan Massikka 61 unboxausvideoiden pariin ja joudun kuvaamaan uudelleen unbox 10 AMD A87680 prosessori unbox videoni, koska se epäonnistuu, kun painoin kamerassa väärässä nappulasta, niin se korruptoituu se edelleen video. Niin tehdään tähän uusi video, tämmönen toinen. Täällä on unboxin AMD 8 tässä näin, katsotaan tästä näin. Tuossa noin ja siellä on se. Kukahan kaukaalta se voi ottaa tuossa. Tuolla noin, AMD. Vähän sumee tuosta, täytyy viedä tuonne. Sitten katsotaan, koska se tuossa noin. Niin katsotaan, mä laitan tuohon tuon. Olisi aika hyvä siinä on, mä vähän tarkennan tuosta vielä. No joo, eiköhän se siinä ole. Tämän videon numero on sitten siis on videon numero 2752, julkaisupäivä on huomenna. Niin tässä on vähän kiire, pari tuntia aikaa. Niin tehdään tämmönen uusi video ja samalla teen tuossa toisen vielä huhtikuussa julkaistavan unbox-videon tästä samasta sarjasta, joka on jäänyt tekemättä vielä. Niin katsotaanpa, mitä tämä laatikko sitten pitää sisällään, kun tässä näin. Ja tämä on siis A-sarjasta. Tästä Emolevy-videon olen jo tehnyt, sen julkaisen parin päivän päästä sitten tästä, niin kuin kolme päivää päästä tästä kuvauspäivästä. Niin sen. Ja tähän mahtuu, tässä on sisäinen tuommoinen Direct 11.2 ja tässäkin on mukaan sisäinen emo tai tuo näytön ohjaan tässä prosessori, sen tiedä miksi tässäkin on, ja Emolevylläkin on sisäinen näytön ohjaan. Tässä on välimuisti 2 megabittiä ja toi 3.8 gigahertsiä tuo prosessorin teho, ja kun mulla on siinä Semptronissa on 2.7 gigahertsiä ja tässä on R7 niin kuin näytönohjaajan Radeon tässä prosessorissa, mutta myös R7 näytönohjaajan on siinä emolevyllä. En tiedä mitä kautta se sitten lopulta ottaa sen, kun molemmissa on M7 tai toi näytönohjaajan sisään rakennettuna sekä emolevyllä että tässä. No, ja vielä on sitten vielä Semptronissakin R7. Jänne juttu. Täällä on ohjekirjoja, joita ei kukaan jaksa lukea. Tämä ohjekirja on tämän. Tässä tulee tuo tuuletin mukana täällä. No niin, katsotaan, kuinka tämä saadaan. Täällä on tuuletin mukana täällä. Täällä. Ja sitten täällä on tämä itse prosessori on tässä näin AMD A87680. Oli vaikeuksia saada, kun Suomessa ei löytynyt näitä ollenkaan. Ja sitten Ruotsista asti piti tilaa tämäkin prosessori. Suomessa oli loppunut tämä vanha sarja jo. Toi käyttää DDR3 muistia sitten se emolevy, niin siinä on vähän vanhaa sarjaa, mutta ei se mitään. Tämä on kuitenkin 4-ytimenen, siis 4 ydintä on tässä prosessorissa. Kun mulla nykyisessä Sempronissa on 1 ydin, niin sehän tehostaa sitten ja nopeuttaa sitä. Toivottavasti ihan jänniä, että tuommoisen piikkien kautta menee se tieto sitten valtavan nopeuden. Toivotaan sitä niin. Ja sitten täällä on mukana, tuli tämmöinen, tässä prosessorin mukana tulee tämmöinen prosessorituuletin. Ajattelin nyt käyttää vain tätä tuuletinta, kun tämä mikä on, tuli tässä koneen mukana, niin tuon prosessorin tuulettamiseen, koska tämä nyt on varmasti tähän valmistettu ja tämä on aika harva ja varmaan on hyvät materiaali kuin AMD:n tekemä, niin tämä tuuletin nimittäin, niin ei varmaan ole mistään huonosta materiaalista tehty. Onko nämä tarkoituksia tulee väännetty noin? No voi olla, tuollakin on niin kuin väännetty, tuollakin on väännetty noita näitä näin, tulee mutkalle, en tiedä, se varmaan kuuluu siihen. Kun se on kaikki suuntaan vähän vääntynyt. Jos se kuuluu olla vähän jos se paremmin sitten toimii, kun se on vähän, ettei ne ole ihan stabiilisesti suoria, vaan ne on vähän tulee mutkallisia. Jännä juttu. Mutta tommonen tuuletin, prosessorituuletin ja semmonen tuli mukana tässä ja
Nyt kun saan tämän tehtyä tämän videon, niin pystyn myöskin, pystyn myöskin sitten tämä ottaa käyttöön. Tässä mulla oli vähän se ongelma tässä, että ei voinut ottaa käyttöön tätä AMD-prosessoria, jos en tee tätä videota, niin tässä on tämä ja tällä sitten tulevaisuudessa jo ensi viikolla, tällä viikolla tässä parin päivän päästä sitten julkaisen emolevystä kertovan unboxin videon YouTubeen lataan sitten toivottavasti, jos tämä nyt toimii alkuperäisen suunnitelman mukaan. Huomenna sitten on vapaa päivä mulla, siis ylihuomenna siis ei tule. Tänä yönä vielä tulee video tästä ja sitten ylihuomenna sitten oleva yönä sitten ei tule video, kun pitää vapaa päivää, niin silloin laitan nämä kiinni sitten tuonne Sempronin tilalle. Semmonen on tämä tänne. Tämä sitten tänne. Tämä kuuluu varmaan tähän laittaa. Noin. Onko se tää toisin päin tämä tässä? Se on juu, näin päin. Nyt se on ensimmäinen oikein päin täällä. Ja niin sieltä jäikin jotain pois. Jäi nuo ohjekirjat. Annaan sinne vielä ohjeet vielä tuonne. Noin. Siinä AMD A8-7608, vaikka sen A8, niin se on silti 4-ytiminen prosessori. Varmaan teho pitäisi olla nykyiseen verrattuna 4-kertainen teho, vaikka siis ei tehdä. No, 1-ytiminen, 1 ja 4, ja vähän varmaan enemmänkin kuin 6-kertainenkin voi olla, kun tässä on isompi prosessori. 3,8 GHz, vanha nykyisessä on 2,7, niin se voi vielä olla tehokkaampi. Sanotaan vaikka 6-kertainen nykyisen Semptron, niin Semptronhan onkin semmoinen halpa tuotteinen. Tämä ei ole semmoinen halpa tuotteinen prosessori. Joten tämmöinen, Massikko 61, kiittää seurastajan näkemiin.